Tervetuloa mun helvetin ihmeelliseen maailmaan. Joo, tää on ainoa kohta, mikä on mun kodissa tällä hetkellä järjestyksessä. Ei oo vaan napannut tehdä mitään videoita. Saatanan kuuma. Siellä on eka siili syömässä, mutta olen lähinnä kyllästynyt niin. Tähänkin mä varmaan kyllästyn näillä näppäin. Mä en ole pitkään aikaan syönyt mitään muuta kuin näitä leipiä. Tää on vähän tylsä veitsi. No tää on varmaan 15 vuotta vanha. Joo, vois terottaa, tiedän sen. Tää on siis todella järkevää. Perseestä. Homma. Huomaa, että on ehkä vähän nälkä, kun mä en oo vielä syönyt tänä päivänä. Mitä ainoastaan juonut? Minäpä näytän. Kaksi tällaista olen juonut tänään.